koska muuten te menette uuniin. Moikka! Eli tänään mä lähden Helsinkiin, mulla on siellä miitti ja mä näen pari tyyppiä ja mä kuvaan tästä tällaista vlogia, maideita, tän tyylistä ja katsotaan mitä päivät tuo tullessaan. Mitä mä teen? Mä tulin Heseen, koska mun juna oli peruttu, joten mä en tiedä miten mä ehdin Helsinkiin, koska se miitti alkaa 3:00 ja seuraava juna on perillä 2:30, jos se ajoisi. Ja sit sekin on ihan täynnä, että mun tästä niinku istuu jossain portailla, että hyvin meni. Ihan niistä mä oon osan kohdassa, ihan niistä Helsingissä. No. Siis mitä on siellä? Moikka kaikki, me tultiin nyt valtaa tää kanava ja joo, Fajarektan kanssa ollaan täällä kampissa nyt hengailemassa. Peace out! Eiks niin, mä oon hyvä kuvaaja? Noi, moi! Hei, käykää tilaa tai tilatkaa ne. Joo. Jaa, ihana, kiitos! Tilatkaa Niko ja Santtu. Älkää tilatko. Täällä oli äsken aika paljon porukkaa, mutta täältä on lähtenyt. Tänne. Ehkä. Sano uudestaan. Ne tuli siis tarjoa niitä B-moodsetteja, eli niitä pahamukuisia karkkeja, tai niitä, mistä mä oon tehnyt videon Maijan kanssa, menkää kattoo. Uusi mustikkavadelma. Mulla meni pysä testissä. Tää on paha niitä, saaks mä oksentaa? MP Nelli. MP. Ei kannata ostaa. Kautta viis. Ei kannata ostaa. Tilatkaa Nellin tiimillä! Nyt Leevi tulee tänne, joten... Joo, kaikki... Niin, kaikki tietää Leval, eiks niin? Kaikki sen tietää, joten nyt se tulee tänne, oh my god! Heippa! Me lähdetään nyt, heippa! Meet & greet on nyt ohi. Oli ihan sikakiva. Meit tuli ihan sairaamoni maikkaa, kiitos siitä. Kiitos muutenkin kaikille, jotka tuli sinne paikalle. Olette ihania ja nyt me mennään syömään. Joo. Me tultiin... Siis oikeesti niin kringe juttu, kun me tultiin tänne, niin sit mä en puhu englantia. Meillä on mitä haju, pitäisikö me puhu englantia vai suomea vai mitä me puhutaan. Sitten me puhuttiin jotain sijasaksaa tyyliin niille. Mutta kyllä me ainakin saatiin tilattua, joten... En ikinä nähnyt niissä. Aika pahoja. Patattiranskalaiset, ne on hyviä. Ne aika pahoja, kun näissä on jotain maustetta. Me näytetään nyt tässä, mitä me saatiin siellä Meet & Greetissä. Joo, niin siis me saatiin tikkarit ja sitten tämmönen, mikä tää on, joku kurkka tai semmonen kai. Sitten me saatiin tällaiset. Sulla lukee, olet todella kaunis. Ja mulla lukee, että Nelli on paras. Moi, minä olen 10-vuotias tyttö. Minun, tai meidän nimet on Oona ja Fanni. Sitten mulla on, että moi, olen 10-vuotias tyttö Helsingistä Kotkasta. Ja minun nimeni on Fanny, Oona ja... Olet ihan paras tubettaja ja tykkään sun videoista. Kiitos paljon. Sano mulle, että ne tuli Kotkasta asti mun takia. Mitä hemmettiä? Niin vähän oikeesti ihanaa. Täällä lukee, että vau, noin ihan sikahieno. Täällä kirjoittaa tyttö nimeltä Helmi Helsingistä. Tässä kuvataan niinku tällä kameralla tolleen, niin siksi me niinku katsotaan silleen oudosti. Heippa, täällä kirjoittaa Helmi Helsingistä, sun videot on tikittu ihan sairaan hyviä. Kysymysmerkki. Eli onks ne vai ei? Voi sit mä sain mun kaverilta Vilmalta. Sitten mä sain tämmösen vihkon. Ja täällä ei kai oo mitään, mut tää on tällaista kivaa paperia, joten kiitos. Me istutaan täällä ravintolassa ja me vähän tuijotetaan, mitä me tehdään. Ja täällä on joku... Hei, mäkin sain tommosen vähän siis. Yks tosi paljon sulla. Siis kattokaa, täällä on tämmönen ihan sairaan hieno piirustus. Sitten täällä on kirja. Sun sisko Mila on ekstra sepä. Kiitos paljon. Ja kiitos kaikille, jotka tuli. Oli ihan sikakivaa. Me tultiin takaisin kamppiin. Me käydään ostaa karkkiin ja sit mä menen junaan ja toi lähtee bussilla. Nelli kiosti, mutta se laittoi näin sen reppuun. Nyt mä lähden ja Ellen lähtee, joten... Niin, Nelli lähtee sen takaisin. Sään. Niin, mutta nähdään kyllä joskus vielä. Mä tulin nyt käymään junan vessassa, mä voin kuvata videon, mutta siis oikeesti oli
aivan sairaan ihana päivä. Ehkä paras päivä pitkään aikaa. Nyt mä oon junossa ja tajan matkista joku 3 tuntia. Eli tässä oli tää video ja oikeasti oli yksi ihanimmista päivistä pitkään aikaan. Oli niin ihan nähdä kaikki seuraajia ja kaikkia kivoja ihmisiä ja kaikkia mä sain kaikki ihani postia. Ja niin, ootte ihania. Mut joo, tykätkää videosta, tilatkaa mun kanava ja se olisi heippaa.